niin. Otettiin Jupelta apupyörät pois. Näytäpä miten se nyt sitten sujuu. Oho, ja anna vähän alkuvauhtia. No niin. Noin. Pole. Hyvä. Onko helppoa vai vaikeeta? Onko helppoa vai vaikeeta? Helppoa. En muuta kuin vaan polleen. Mm-hmm. Vai pollet wow. Lähdetäänkö me kokeilemaan pientä pyöräretkeä kohta? Okei. Mut ei sit. Pysähtyminen on vielä vähän vaikeaa. Niin pitää harjoitella vielä pysähtymistä No vähän. harjoittelepa tässä nyt sitten tässä ennen kuin lähdetään.